tuo vasimmanne, mikä on tuossa tuo asunto, niin siellä on tosiaan se, missä minä asuin. Onko parit viimeiset vuodet? Asuin tuossa, tuollainen niin sanottu rivitalo tuossa, että tämän näköinen tämä rivitalo tässä on jo. Siinähän me tosiaan niin tuli asuttua ne viimeisimmät muutamat vuodet. Ja tässä on sitten kirjasto. Kirjasto ja auditorio tuolla sisällä päin ja asuntolaakin vähän siitä kuvattuna. Ja tää on se rakennus, missä tuolla yleensä ollaan menty syömään. Lounastettu ja aamupala ja päivällinen syöty. Tosiaan nyt kohta lähdetään tonne pizzeria, tonne Marttinaan lähdetään syömään. Niin sinne, nyt ei mennä tosiaan tonne syömään päivällistä, että mennään sinne Marttinaan syömään pizzaa ja ynnä muuta. Niin. Täällä on tosiaan kesäinen ilma taas. Ja siellä on autoja parkissa. Tän näköinen kiva asuntola seutu tämä kouluasunto, missä minä tosiaan olin. Niin. Kuntosalit löytyy ynnä muut ja saunakin. Tässä on noin puolisen tuntia aikaa, niin lähdetään sitten sinne Marttinaan menemään. Että eipä tässä nyt muuta, että jatketaan odottelua ja pizzeria menoa sitten niin, ja harjoituksia.